Hyvät virolaiset ystävät, haluan toivottaa teille erinomaisen upeaa Viron 100-vuotis-itsenäisyyspäivää. Minulla on ollut ilo ja kunnia asua ja työskennellä viimeiset 6 kuukautta Virossa. Ja olen tuon aikana oppinut, että virolaiset ovat hyvin samankaltaisia kuin suomalaisetkin. Virolaiset ovat ahkeria, tavoitteellisia ja haluavat tehdä parhaansa niin töissä kuin kotonakin. Jatkakaa siis samaan tahtiin ja kansakuntanne tulee menestymään jatkossakin erinomaisen hyvin. Hejar, Eesti Vabariiki aastapäivä.